vasta peliä, ihan mitä tahansa. Se varmistaa niinku häviä, kun se jää noin suojaamaan kaikkelaista leikkuja. Hän jäi tavallaan odottamaan, että mä vaan marssin täältä ylös. Ylös kaikessa alussa. Sehän oli musokissa. Ei siinä ollut niinku mitään. Tehtiinkö se A5 pelaa? Tehtiinkö se aika nopeasti tulee, Valkea tulee? Kyllä Valke on niin kuin nopeampi varmaan käytännössä, mutta niin kuin Valkeelle ei tule niin kuin mitään ongelmia, kun musta vaan liikuttelee täällä pienessä piirissä raskaita. Niin se tulee, se on aika hidas, kun A5 A4, se on aika hidas tulla sieltä. Se on hidas, mutta se voisi niin kuin jonkinnäköinen yritys aiheuttaa ongelmia. Niin. Mutta sitäkään ei niin kuin pelissä tapahtuu. Tämä passiivisuuden vaaroista. Oma kokemus positiivinen tällä kertaa. Tää ketekö teille liian passiivisesti pelata tänne. Joo. Jees, voisiko tässä tämän kerran paketti? Otetaan kerrankin ajoissa turnausjohtaja pääsee yöhönsä. Kiitos. Heti kun tää tuli, niin olet arvottaa. Joo, se on niin menetetty niin paljon aikaisemmin. Kolme. Nyt on millä ajoilla? Se oli Suomen Cupin matki, että oli sitä hallinnassa. Katsomaan, niin
Mä menisin sanoa, että eikö mä mennä Shakkelilta huoneen? Ei siis tonne, vaan polttori on Helsingin Shakkelin. Mutta saa mä äkkiä sikari tauon. Totta kai juu. Joo, sillä on ties mitä. Mulla on täällä karttu se. Kaikki, kaikki. Sen ryhmän niin kuin, se on
pöytähomma, nappulat paikalle ja kello. Niin se on niinku se, se niinku koulu, mutta ei se siis siinä mielessä vaan katsoa, että kaikki on iso. Pannaan sut siihen joustavasti ja joutaan. Joo. Jotain oli varmaan. Onkohan näet sä, mutta onko mulla Muuten
voidaan mennä blokkaamaan. No, pannaanko tää kiinni? Ei kannata videon päälle. Joo, mistä se lisäkäsi laittaa tuosta kai? Tuosta.